Ajattelin, jos mä saan tämän rakennustelineen päähän, niin sitten vanhojen potilastietojen arkistot on lastenleikkiä tästä eteenpäin. Eli Exote-tietohallinnosta tulen ja IT-palvelupäällikkö ja vastuualueena on potilastietojärjestelmät. Tässä on tämmöinen mainoskuva Exotesta ensinnä, niin sitten saa siitä hiukan kuvaa, että minkälaisesta organisaatiosta on kyse ja minkälaisia numerolukuja siihen liittyy. Eli Exote kattaa koko Etelä-Karjalan maakunnan. Se on yksi rekisterinpitäjä ja siihen kuuluu kaikkien liittyneiden kuntien terveydenhuolto, perusterveydenhuollon osalta erikoissairaanhoito ja sitten sosiaalitoimi joka kunnasta. Viime keväänä liittyi Imatra viimeisenä mukaan, eli nyt ollaan täysin maakunnallinen toimija. Ja tässä on semmoisia merkittäviä hyötyjä tässä meidän sote-piirissä, että koko maakunnan alueella on tällä hetkellä potilastietoon näkyvyys kaikilla ammattilaisilla hoitosuhteen määrittämissä rajoissa, ihan missä päin potilas hakeutuu hoitoon ja missä päin se vastaanotto tapahtuu. Eli meillä on tämä valinnanvapaus ollut jo jonkun aikaa voimassa. Potilaat saa itse päättää, mitä terveysasemaa käyttää. Sitten meillä on otettu, tässä on hyvin paljon ihan villisikoja ja susia asuttamaa aluetta myöskin, ja siellä harvakselta asuu ihmisiä, niin meillä on tämmöisiä mobiiliklinikoita, eli periaatteessa terveysasema on pyörien päällä, ja se tiettyä reittiä kiertää siellä, ja sieltä voi varata sitten vastaanottoajan. Samoin hammashuollon puolella siellä on vastaavallainen yksikkö, joka sitten parkkeraa kuin koulupihalla, niin ei tarvitse lasten matkustaa lähimpään kaupunkiin. Asukkaita meillä on 132 000 ja etäisyyksistä niin Pietari on yhtä pitkä matka kuin Helsinki. Venäjän rajalle on Lappeenrannasta 35 kilometriä. Ja sitten tästä itse hankkeesta, niin tämä oli ihan ensimmäisen kerran esillä silloin, kun Exote perustettiin 2010. Ja silloin 10 organisaatio liittyi yhteen. Se oli siihen aikaan semmoinen aika iso ponnistus. Eli 10 organisaation tiedot pantiin yhteen pakettiin. Ja siinä käytettiin pohjana Etelä-Karjalan sairaanhoitopiirin potilastietojärjestelmää, johon sitten kopioittiin, mitä pystyi kopioimaan, plus sitten se levitettiin koko maakunnan alueelle. Tämä oli se periaate. Silloin Exoten omistukseen siirtyi paljon näitä vanhoja sähköisiä potilastietojärjestelmiä. Ja siinä vaiheessa, tässä on nyt 8. vuosi menossa Exotella, niin silloin oli ajatus, että ne arkistoidaan ne sähköiset, mutta se hinta oli jotain niin järkyttävää, että se jäi silloin tekemättä. Mutta nyt sitten tuli tämä seuraava steppi, eli sitten oli mahdollista liittyä tähän kanta-arkistoon tarjoamaan palveluun, niin se meillä alkoi 2015. Meillä oli syksyllä tämmöinen hallituskäsittely, tehtiin päätös siellä ja sitten hakemus jätettiin 2015 syksyllä ja siitä sitten pyörät läks pyörimään. Tässä syntyvaiheessa, kun Exote aloitti, niin siellähän oli meillä semmoinen alue-EFIKA käytössä jossain kunnissa, ja niistä pystyttiin sitten kopioimaan potilastiedot ja hallinnolliset tiedot tähän Exote-EFIKAan. Eli ne on tällä hetkellä siellä, että niitä ei siirretty nyt tässä vaiheessa. Samoin tässä potilastiedon arkistoon liittymisen ja Exoten aloittamisen välisessä ajassa syntynyt potilastieto edelleenkin sillä EFIKassa, koska se on päivittäisessä käytössä ja sitä se katsottiin, että se pitää olla helposti saatavissa, niin sitä ei ole vielä nyt siirretty. Meillä on tässä hankkeessa ollut mukana sitten ulkoisia toimijoita. Meillä on Avaintekki on tehnyt tämän teknisen muokkaustyön poiminnat. Ja sitten Medi-IT toimii testaajana ja Saita Oy on meidän tekninen toimija muuten.
Ja sitten tästä aikataulusta vielä, eli se alkoi syksyllä 2015. Silloin tehtiin hakemukset ja sitten vähän ennen tai joulukuussa THL:stä tuli se päätös, että se on hyväksytty ja siihen anottiin sitten kansallista rahoitusta ja sitä saatiin. Sitten tämä varsinainen käyttöottohankkeelle oli helmikuussa, eli suunnilleen vuoden päivät tässä on nyt asiakassa työstetty menemään. Että vuosi on mennyt. Mutta sen voi sanoa kyllä, että sitten seuraavat, jotka tähän lähtee mukaan, niin se on huomattavasti nopeampi. Ja sanotaan, että kaikilla organisaatioilla ei ole tämmöistä ohjelmistotaakkaa, mikä meillä oli, joka syntyi siinä Eksoten alkuvaiheessa. Eli siellä on osa varmasti jo semmoista, että yksi tai kaksi vanhaa potilastietojärjestelmää, niin se on huomattavasti nopeampaa ja selkeämpää se liittyminen vanhojen tietojen katseluun. Hankkeen varsinainen loppumisajankohta on jo ylitetty, eli se oli vuodenvaihteessa. Siihen anottiin lisäaikaa ja se on tällä hetkellä kesäkuun lopussa. Ja siinä oli sitten erinäisiä syitä, minkä takia ei pysytty aikataulussa. Että siellä oli joitain potilastietojärjestelmätoimittajia, kenet ei saatu materiaalia ajoissa. Ja sitten tässä on ollut näitä kaksi muuta pilottiorganisaatioa ennen meitä jonossa. Mutta nyt on kumminkin asia edistynyt ja itse asiassa ensimmäinen tuotantomateriaali erä on toimitettu Kelalle nyt tammikuussa. No sitten, että niistä syistä, että miksi me lähdettiin tähän mukaan, no se on, että se on osittain pakko, eli vanhat sähköiset potilastietojärjestelmät pitää siirtää hyväksyttyyn arkistoon pitkäaikassäilytykseen, mutta sitten siinä on ihan tuommoisia käytännön asioita, että se vuosittainen ylläpitokulu, mikä Eksotelle tuli näistä kaikista eri järjestelmistä, oli niin iso, että siitä saadaan jo taloudellinen hyöty, eli sillä on takaisinmaksuaika tälle hankkeen hinnalle, mikä on. Sitten siinä on näitä osaajia, jotka osaisi käyttää, kun tämä on nuorimmillaan 8 vuotta vanhaa tämä aineisto, mitä ollaan siirtämässä, niin siellä on eläköitynyt ihmisiä paljon ja sitten vaihtanut työpaikkaa, eli ei enää ole näitä osaajia saatavissa, jotka pystyisi näitä antaa sinne käyttöoikeuksia ja sitten opastamaan käyttöön. Sitten uusille työntekijöille, jotka tulee ja tarvitsee vanhoja potilastietoja, he vaativat käyttökoulutusta. Niitä vanhoja järjestelmiä ei välttämättä osaa käyttää ihan siitä istumalta. Ja sitten se, mikä on ongelma meillä, niin siellä ne tiedot on eri ohjelmissa ja sitten kukaan ei tiedä, missä ohjelmassa ne on, jos halutaan sitä vanhaa tietoa. Nyt tässä uudessa mallissa sitten kaikki on samassa paikassa kronologisessa järjestyksessä. Ehkä tieto on hajanaista, jos ei tähän liitytä. No sitten, eli tässä on tavallaan jo on osa näistä tiedoista oli siirretty sinne Eksoten olemassa olevaan potilastietojärjestelmään ja ne on sieltä luettavissa ihan aikajärjestyksessä, ne mitä oli näillä kunnilla saman merkkistä potilastietojärjestelmää, mikä nykyinenkin on. Sitten tuon Imatran liittyessä siinä oli matkan varrella niin potilastiedon muoto muuttunut, eli oli tullut strukturoitu kertomus, niin siellä oli osa oli tiedosta semmoisia, että niitä ei saatu kopioitua, ja nyt me sitten ratkaistiin se ongelma, että me saatiin Imatran kanta ajettua alas, eli ne Imatran vanhat lääkitystiedot siirretään tänne vanhojen potilastietojen katseluun, ja ne on sitä kautta sitten hoitohenkilökunnalla käytettävissä päivittäisessä asioinnissa. Ajanvaraukset ja hoitojaksot myöskin sitten kopioitiin silloin aikoinaan näistä meidän omaa järjestelmää siirretyistä järjestelmistä. No sitten tässä on sitä sisältöä. Tämä Vapoti-nimihankkeelle tulee vanhat potilastiedot sanasta. Ja Eksoten osalta niin siellä on tämmöinen repertuari näitä ohjelmia, eli siellä on 4 Pegasusta, 3 Winhittiä, 1 Mediatria, 2 Webstaria ja sitten ne Imatran lääkitystiedot vielä päälle.
Nämä aikaisemmat ohjelmistot oli meidän tekniset toimittaja konesalissa ja sitten oli tiedokonesalissa Helsingissä. Ja nämä kaikki nämä kulut sitten jää pois tämän hankkeen valmistumisen jälkeen. Sitten, no sanotaan, että jos on yksi tai kaksi vanhaa potilastietojärjestelmää, niin se on kohtalaisen helppo selvittää ne, mitä lähdetään siirtämään. Mutta meillä esimerkiksi oli 10 organisaatioa ja sieltä sitten muistinvaraisesti joku muisti, että miten se siellä kellarissa on, siellä pannulla pyörii joku juttu ja sitten siellä toisessa kellarissa oli se toinen. Niin tässä oli semmoinen, että ainakin meillä oli semmoinen salapoliisityö tuossa alussa, että löytyi ne kaikki vanhat, koska siellä saattoi olla saman kunnan alueella elinkaarissa katsottuna niin useitakin potilastietojärjestelmiä on ollut käytössä ja ne kaikki kuuluu tähän siirrettävään materiaaliin, jos ne on sähköisiä. Ja sitten osa oli semmoisia, että niihin ei tahtonut millään löytyä niitä osaajia, jotka olisi pystynyt järjestämään sitten pääsyä sinne tietokantaan, että meidän tavarantoimittaja olisi päässyt niitä sieltä poimimaan ja siirtämään. Siinä tehtiin paljon töitä. Mutta tosiaan sitten, jos on pienempi määrä kyseessä, niin tähän kaikki on sitten suoraan siihen verrattavissa siihen työmäärään, mitä tulee tässä siirtoprojektissa olemaan. Sitten semmoinen ongelma-asia oli jonkun tietojärjestelmätoimittajan kanssa, että me saatiin tehdä todella iso työ, että me saatiin sieltä se tieto poimittua. Että kaikki ohjelmistotalot ei koe tätä ydintoiminnokseen vanhojen tietojen toimittamista, niin siinä menee kuukausikaupalla aikaa tavallaan hukkaa, ennen kuin me saatiin sieltä se materiaali avaintekin käyttöön. Sitten näitä uusinta poimintoja, niitä voi joutua tekemään tämän hankkeen aikana useita kertoja. Kun sitä tietoa tavallaan sitten muokataan siihen siirtokuntoon, niin sieltä saattaa puuttua jotain partikkeleita ja sitten sieltä saattaa tulla kaikkia yllätyksiä eteen ja sitten vaan tehdään uusia poimintoja. Ja sitten tuossa on semmoinen tietojen keruuseen liittyvä asia, mikä saattaa tulla, tai ei se varmaan mikään yllätys on, niin siellä on tallennettu aikojen kuluessa sitä tietoa vähän niin kuin kylätason mallin mukaisesti, eli siellä saattaa olla semmoisia hyvinkin omia ratkaisuja, miten tieto on tallennettu eri nimikkeillä samaa tietoa, niin siinä on se tietojen määrittelyssä on sitten oma työnsä. No sitten tämä katselin asia, että me oltiin silloin, kun me lähdettiin tähän hankkeeseen, niin siinä uskossa, että vanhoja tietoja pystyy katsoa sitten olemassa olevan potilastietojärjestelmän Kela-katselimella, mutta se ei pitänytkään paikkansa. Ja sitten me jouduttiin aika nopealla aikataululla etsiä siihen uusi ratkaisu, ja niitä löytyi parikin. Ja nyt me ollaan sitten valittu semmoinen ulkoinen toimija, joka toimittaa meille katselimen, millä vanhat tiedot näkyy sieltä Kelan arkistosta. Ja se, että näitä on kaksi erilaista, että on se arkistohoitajan katselin, ja sitten on tämä erillinen katselin, niin jos näitä tietoja aikoo hyödyntää, niin se arkistohoitajan katselin ei riitä. Eli se on pakko olla sitten toinen katselin tähän käyttötarkoitukseen. Arkistohoitajan katselin on ehkä sitä tietojen muokkaamista ja oikeellisuuden tarkastamista varten hyvä, mutta se, että jos ajatellaan hoitohenkilökunnan päivittäistä työtä, niin se ei ole vaihtoehto siihen, se on liian hidas ja suppea. Tällä toisella katselimella, niin sieltä pystyy lukemaan sitten niin kuin jatkuvaa kertomusta. Nykyiseen potilastietojärjestelmään on tulossa isompi versiopäivitys, se jalkautuu meille 2018, ehkä puolen välin jälkeen, niin siinä on sitten huomioitu nämä vanhojen tietojen katselut sille, että siinä on sitten se sisältyy siihen katselimeen, olemassa olevaan kantakatselimeen, ja siellä sitten on vanhat tiedot ja sitten kanta-arkistoon liittymisen jälkeen olevat tiedot niin samasta paikasta katsottavana. Eli
se tulee toimimaan sitten huomattavasti joustavammin. Mutta väliajaksi me tarvittiin ratkaisuja, se löytyi ja se on nyt testaamista vaille. Ja se testaaminen menee äsken esitetty mukaisesti. Tämä lisää kuluja, se kannattaa huomioida sitten siinä, kun ruvetaan hankkeeseen toteutusvaiheeseen, niin se pitää olla siinä huomioituna siinä kustannuksessa sitten. Sitten testausasioista, niin tässä tehdään testausta useammassa otteessa. Eli siinä vaiheessa, kun on ne vanhat tiedot poimittu niistä lähdejärjestelmistä, niin ne muokataan siihen Kelalle siirrettävän kuntoon, niin siinä vaiheessa tehdään se ensimmäinen testi, eli se sisältö pitää vastata lähdejärjestelmässä Kelalle siirrettävää materiaalia, eli siellä tehdään jokaisessa potilastietojärjestelmässä meillä testi suunnitelman mukaisesti, ja siellä verrataan niitä tietoja, että ne löytyy ja mitään ei puutu, ja kaikki pitää paikkansa. Sitten seuraava testi tehdään siinä vaiheessa, kun on saatu se oma aineisto validoitu, että se pitää paikkansa, niin sitten siirretään sinne Kelan testiympäristöön sitä materiaalia. Sitten sieltä arkistolta ja työkalulla katsotaan se, että se taas se konvertoitu tieto ja sitten Kelan testiarkistossa näkyvä tieto pitää paikkansa. Ja sen perusteella sitten saadaan ajolupa eteenpäin. Testaussuunnitelma tehtiin siinä hankkeen alkumetreillä, jonka mukaan sitten on testattu ja testaukset dokumentoitu ja ne on sitten esitettävissä tarvittaessa. Ja tässä on kun tämä on sitten on tavallaan niin kuin tämmöinen pilotointihanke, niin siinä sitten tavallaan tehdään semmoista opaskirjaa muille organisaatioille, jotka liittyessään niin pystyy hyödyntämään näitä meidän tekemiä asioita. No sitten tapaus työterveyshuolto, mikä tuossa äsken tuli esille, niiden tietojen näkyvyydet ja muut. Niin meillä näistä organisaatioista, jotka liittyy Exoteen, niin melkein kaikilla oli myöskin työterveyshuollon kirjauksia. Ne on tässä tietojen poimintavaiheessa eroteltu sieltä. Ja sitten siinä siirtovaiheessa ne validoidaan ihan niin kuin kaikki muukin tieto. Ja sitten siinä siirtovaiheessa, kun niitä lähdetään siirtämään sinne Kelan arkistoon, niin niille vaihdetaan sen tämänhetkisen työterveyshuollon. Meillä on maakunnallinen toimija, joka toimittaa Exotelle työterveyshuollon. Niin siihen tietoon lisätään sen työterveyshuollon OIDI-koodi. Ja sillä tavalla tietojen näkyvyys tulee ainoastaan työterveyshuollolle vanhojen tietojen katselusta. Eli se on oikeellinen se, vaikka Exote omistaa ne tiedot, niin silti se, tavallaan niin kun se käyttöoikeus on työterveyshuollolla, eikä ne saa näkyä muille toimijoille. Tässä vaiheessa pitää tehdä sitten sen työterveyshuollon toimijan kanssa ja toimitussopimukseen liite, missä kuvataan tämä OIDI-koodin tavallaan lainaus tälle materiaalille ja sitten se, että jos se palvelu muuttuu jotenkin, tulee uusi toimija, niin sitten se palautetaan seuraavan toimijan OIDI-koodille, jotta se näkyvyys pysyy oikeellisena. Tietojen määrittely on semmoinen hyvin tärkeä vaihe, ja siinä olisi erittäin hyvä, jos olisi niitä vanhoja osaajia vielä käytettävissä, jotka olisivat siellä alkuperäisen ohjelman kanssa niitä tietoja käsittelyyn määrittelemässä ja tallentamassa, niin siellä on meillä tullut esille semmoisia lomakkeita, mitkä ei ole minkään valtakunnallisen määrittelyn mukaisia. Osassa näitä ohjelmia niin pystyi itse tekemään lomakkeita ja niitä oli sitten myöskin tehty. Ja siellä oli semmoisia sisältöjä, mistä ei oikein päässyt selville, että mihin käyttöön ne oli tarkoitettu ja oliko ne ihan sisäistä viestintää vai oliko ne potilastietoa. Ja sitten tässä on semmoinen vaihe, mikä vaatii aikaa ja osaamista ja näkemystä kansalliseen määrittelyyn, plus sitten se, että olisi se paikallistason osaaja siinä mukana ja sitten näiden asioiden yhteensovittaminen, että saadaan se kansallinen määrittely tälle arkistoitavalle materiaalille niin paljon kuin oikeelliseksi kuin mahdollista. Ja sitten siellä on olemassa sitten semmoinen tavallaan niin kuin kaatoluokka, mihin pystyy
niin kuin siirtää sen potilastiedon, jolle ei löydy kansallista määrittelyä tällä hetkellä. No sitten kustannuksista. Kallista tämä on edelleenkin. Kalliimpaa se oli silloin 8 vuotta sitten. Meillä oli, me päästiin tähän pilottihankkeeseen, niin me anottiin silloin sitä kansallista rahoitusta tähän ja sitä saatiin. Tietty prosentti tuosta tukikelpoisesta kustannuksesta, ja se katseline ei kuulu tähän, että se tuli meillä sitten ylimääräisenä. Ja tässä pitää, kaikillehan tämä ei tule maksamaan näin paljon, se, että jos on ne 1-2 ohjelmistoa, mitä arkistoidaan, niin se on huomattavasti halvempaa, eli tuo raha on suoraan verrannollinen siihen, että paljonko siellä on sitä siirrettävää tavaraa. Eli tuolla järjestelmän määrällä, mikä äsken näytti, niin hinta on tuo. Plus sitten se saattaa tuosta vielä pikkasen nousta matkan varrella. Sitten tässä on, tässä on vähän niin kuin mun henkilökohtaisia ajatuksia tällä kalvolla, mitä on tullut tässä matkan varrella esille. Niin tämä sote-uudistus, mikä on tällä hetkellä vielä ihan vaiheessa, mikä Eksotessa koetaan hyvin surullisena asiana siinä mielessä, että meillähän olisi periaatteessa ollut jo aika pitkälle tämmöinen sote-maailma rakennettuna, niin sehän nyt hajotetaan sitten ihan pieniksi palasiksi, tulee tämä yhtiöittäminen, niin se koko Eksote hajoaa siinä. Saa nähdä, miten pieniksi palasiksi se menee. Mutta joka tapauksessa niin tämä rekisteripiteysasia sote-uudistuksessa, niin kuka omistaa tavallaan niin sen vanhan tiedon. Nyt tällä hetkellä me omistetaan se, Eksote omistaa, mutta jos sitten tulee keskussairaalasta tulee Eksote Oy, terveysasemat on sitten mitä onkin, sitten sinne tulee nämä ulkopuoliset toimijat tuottaa palveluita, niin kuka omistaa sen vanhan tiedon? Et onko se Eksote Oy vai näkyykö se kaikille? Niin tämä asia on semmoinen, mikä ei ole varmaan vielä kenenkään tiedossa. Mutta aika mielenkiintoinen asia, että jos sitten periaatteessa niin jokainen toimija, joka tulee tämmöisen maakunnan sisälle toimimaan, niin ne on tavallaan niin kuin omia rekisteripitäjiä, jokaisella oma potilastietojärjestelmä ja sitten kannan kautta pelataan, niin kuka sen tiedon omistaa? Onko se jokainen kioskin pitäjä vai onko se sitten se maakunta? Näillä on paljon merkitystä. Ja sitten tämä, no se omistajuus, siinä se tulee tavallaan sitten se tietojen näkyvyyskin, että kenelle ne näkyy ne tiedot. Ja pahimmassa tapauksessa siellä on 25 eri toimijaa sen maakunnan alueella, ja kukaan ei näe toistensa tietoja. Tässä on aikamoinen riski mennä takapakkia sitten nykytilanteeseen verrattuna. Ja sitten semmoinen huomio tässä matkan varrella, että nythän periaatteessa Suomessa on aika pitkälle se tilanne, että täällä on menossa apotit ja unat ja no, ne kaksi isoa periaatteessa on kansallisella tasolla näitä uusien asioiden määrittelyhankkeita. Niin siinä, eli periaatteessa kaikki on jollain tavalla uusimassa näitä potilastietojärjestelmiä, niin siinä kun määritellään niitä, niin se pitää huomioida siinä määrittelyvaiheessa, että jos vaihdetaan järjestelmää sitten tai siirrytään johonkin muuhun systeemiin, niin se, että siinä olisi kirjattuna siinä hankintaehdossa se, että nämä tiedot olisi, mitä sinne tallennetaan, että ne olisi helposti siirrettävissä ja ne olisi tietyssä muodossa. Nyt tällä hetkellä niin tämä on ehkä tämä hankkeen suuri ongelma, että tietojen etsiminen ja muokkaus. Niin hankintadokumentteihin semmoinen lisäys. Ja sitten nyt kun ajattelee vuoden jälkeen tätä työtä, mikä on tehty, niin ei tämä mitenkään ylivoimasta. Tässä on mennyt paljon aikaa, koska on uusia asioita ollut vähän kaikille. Tässä on tehty aika paljon töitä tämän kanssa, mutta nämä ei ole ylivoimaisia. Ja meillä on nyt periaatteessa, me ollaan Avantekin kanssa vähän niin kuin Tommi Mäkisen rallitiimi ensimmäinen auto, että me kolataan sitä pikataivalta sieltä ne irtosorat pois, tehdään ohjeet, nuotit toisille. Niin ne, jotka tähän jatkossa tulee liittymään, niin
tämä on huomattavasti kevyempi prosessi. Eli meillä on nyt tietoa, miten pitää toimia sen vanhan tiedon kanssa, ja sitten on tehty nämä periaatteessa nämä testausjutut kaikki yhteen kertaan. Siitä tulee ohjeistukset kaikille. Ja en mä niin kuin näkisi, että tämä mitenkään ylivoimaista työtä on. Kiitos. Kiitoksia.